Sitä Seppo Ilmarinen, takoja iännikuinen, itse tungeiksee tupahan, kaivaiksee katoksen alle. Tuotiin Simoa tuoppi, mettää kannu kannettiin. Seppo Ilmarin käteen, Seppo tuon sanoiksi virkki. Ennen ensinä ikänä, kuunaa kullan valkeana. Juonen näitä juomisia, kuin mä saan nähä omaani. Onko valmis valvattiini, valmis valvateltavaani? Tuopon Pohjolan emäntä, sanan virkkoinoin nimesi. Vaivon suuri valvatissa, vaivaa valvateltavassa. Jalkon kesken kenkimistä, toinen vielä kiikesempi. Äsken on valmis valvattiisi, oikein otettavasi. Kun sä kynnät kyisen pellon, käärmehiisen kännättelet. Ilman nauran astumatta, varnojen värisemättä. Senpä hiisi ennen kynti, lempo varsin kiva koili. Varnaa sillä vaskisilla, auralla tuli terällä. Oma poikani Poloinen heitti kesken kyntämättä. Silloin Seppo Ilmarinen meni neiton sattupaahan. Itse tuon sanoiksi virkki, yön tyttö hämärän neito. Muistatko ajan mokoman, kun kuvasin nuen sammon? Kirjokannen kalkuttelin, sievan noin kivalasi. Esä julkisen jumalan, alla kasvon kaikki vallan. Tullakseesi toivotteli, mulle miehelle hyvälle. Ikuiseksi ystäväksi, kainaloiseksi kanaksi. Nyt ei äiti annakaana, työnnä mulle tyttöänsä. Kyntämättä kyisen pellon, käärmehiisen kääntämättä. Antoi morsian apua, työnti neito neuvokkia. Oho Seppo Ilmarinen, takoja iännikuinen. Aura kultainen kuvoa, hopeinen huolittele. Sillä kynnät kyisen pellon, käärmehiisen käännättelet. Tuopon Seppo Ilmarinen, kullan ahjo honna setti. Hopeansa lietsi mehen, tuosta auraa sen takovi. Takoi rautaiset talukset, teräksiset särystiimet. Ne on päällensä pukevi, säärillensä sätelevi. Rautaa paitaahan paneikse, teräsvöihin vyöteleikse. Otti rautaa rukkasensa, noutiikin tahakki viiset. Sai sitä tuulisen ruunan, valjasti hyvän hevosen. Läksi pellon kynnän tähän, vainion vakoan tahan. Näki päitä pyöriviä, raivoja ratiseviä. Sano viisaan alla tuolla, hoimato Jumalan luoma. Kuka nosti nokkoasi, kenpä käski ja kehoitti. Päätä pystyssä piteä, kaulan vartta kankeata. Pois nyt tieltä poikelaite, tungeite kulohon kurja. Alas kursohon kuoite, hei lauta heinikkohon. Jos pon tuolta pääsi nostat, ukko pääsi särkeneeli. Nuolilla teräsmenillä, raakehilla rautaisilla. Sitä kynti kyisen pellon, vakoeli maanmaa toisen. Nosti kyitä kynnökselle,
käärme hiiää käännökselle. Sanoi tuolta tultuansa, jo nyt kynnin kyisen pellon. Vakoelin maailmaa toisen, käärme hiisen käännättelin. Joko tyttö työnne tähän, annetahan ainoiseni. Tuopon Pohjolan emäntä, sanan virkkoi noin nimesi. Äsken neiti annetahan, tyttö täältä työnne tähän. Kun sä tuonet tuonen karhun, suistanet suuen maanalan. Tuolta tuoneelan salosta, maanalan maajan periltä. Sata on saanut suistaa maahan, tullut ehtänä takaisin. Siitä Seppo Ilmarinen meni neiton sattupaahan. Sanan virkkoi noin nimesi, työ minulle määrättiin. Suistoa suet maanalan, tuonen karhut tuovakseni. Tuolta tuoneelan salosta, maanalan maajan periltä. Antoi morsian apua, työnti neito neuvokkia. Oho, Seppo Ilmarinen, takoja iänikuinen. Teräksestä tehkö suitset, päitset rauasta rakenna. Yhdellä vesikivellä, kolmen kosken kuohumilla. Niillä tuonet tuonen karhut, suistanet suet maanalan. Siitä Seppo Ilmarinen, takoja iänikuinen. Teräksestä suitti suitset, päitset rauasta rakenti. Yhdellä vesikivellä, kolmen kosken kuohumilla. Kävi siitä suista maahan, itse noin sanoiksi virkki. Uutuu tyttö terheenetär, seulos seulalla uutua. Terheenistä tepsuttele, viljan vierimäsi joille. Jottei kuule kulkevaksi, ei konneesta niipakene. Sai suutosen suitsi suuhun, karhun rautaa kahleheesen. Tuolta tuonen kankahalta, sinisen salon sisästä. Sanoi tuolta tultuansa, anna akka tyttäresi. Jo olen tuonut tuonen karhun, suistanut suen maanalan. Tuopon Pohjolan emäntä, sanan virkkoi noin nimesi. Äsken halli annetahan, sinisotkaa suoritahan. Kun sä suuren suomu hauin, liikkuvan kalan lihaavan. Tuolta tuoneelan joesta, maanalan alan tehestä. Ilman nuotan nostamatta, käsi verkon kääntämättä. Sata on saanut pyytämään, tullut yhtänä takaisin. Jopa tuskiksi tulevi, läylemmäksi lankeavi. Meni neiton sattupaahan, itse tuon sanoiksi virkki. Työ minulle määrättiin, aina entistä parempi. Saada suuri suomuhauki, liikkuva kala lihava. Tuonen mustasta joesta, maanalan nikipurosta. Verko toinna, nuota toinna, ilman muuta pyyksettä. Antoi morsian apua, työnti neito neuvokkia. Oho, Seppo Ilmarinen, ellös olko milläskäänä. Taoppon tuulinen kokko, vaakalintu valkeinen. Sillä saanet suuren hauin, liikkuvan kalan lihaavan. Tuonen mustasta joesta, maanalan alan tehestä. Se on Seppo Ilmarinen, takoja iänikuinen. Tako viikokon tulisen, vaakalinnun valkeisen.
naisen. Kourat rauasta kuvasi, teräksestä temmottiimet. Siiviksi veneen vieret, itse siiville yleni. Selkähän sijoitteli he, kokon kynkää lunenille. Siitä neuvoi kokkoansa, vaakalintua varoitti. Kokkoseni lintuseni, menes lennä kunne käske. Tuonne mustalle joelle, maanaalan aalan tehelle. Iske suuri suomu hauki, liikkuva kala lihava. Tuo kokko komea lintu, lentejä leekuttelevi. Lenti hauin pyllä tähän, hirmu hampaahan hakuun. Tuonne tuonelan joelle, maanaalan aalan tehelle. Yksi siipi vettä viisti, toinen taivasta tapasi. Koirat merta kuopaa eli, nokkaa luoto jalo taisi. Siitä Seppo Ilmarinen lähtee viharoa maahan. Tuota tuonelan jokea, kokko luona vahti maahan. Vetehinen vestä nousi, koppoi kiinni Ilmarisen. Kokko niska hanko hahti, vetehisen päätä väänti. Polki päätä pohjemmaksi, kohti mustia mutia. Jo tulevi tuonen hauki, veden koiraa vengottaavi. Ei ole hauki pienen pieni, eikä hauki suuren suuri. Kieli kahtaa kirvesvartta, hampaahat haaraavan varren. Kiitaa kolmen kosken verta, selkää seitsemän veneen. Tahtoi Seppoa tavata, syyä Seppo Ilmarisen. Tuli kokko kouotellen, isketellen ilman lintu. Eikö ole kokko pienen pieni, eikä aivan suuren suuri. Suusen on satoa syltä, kiitaa kuusi koskellista. Kieli kuutta keihäsvartta, kynnet viittää viikatetta. Keksi suuren suomu hauin, liikkuvan kalan lihavan. Iskee viikaloa tuota, vasten suomu ja sukaisi. Silloin suuri suomu hauki, liikkuu ja kala lihava. Painaa viikokon kyniimen, alle selvien vesien. Niin kokko kohotteleikse, ilmahan ylenteleikse. Nosti mustia muria, päälle selvien vesien. Liiteleikse, lateleikse, toki toiseksi kokeeni. Yhen iski kynsiänsä, hauin hirmun hartioihin. Veden koiran koukkuluihin, toinen iski kynsiänsä. Vuorehen teräksi sehen, rautaiseen kallioon. Kilpestyi kivestä kynsi, kalpisti he kalliosta. Jo hauki sukelteli he, veen venkaale veti he. Kynsistä kokon kyniimen, vaakalinnun varpahista. Jäälet kynnen kylkiluilla, haalennehat hartioilla. Siitä kokko rauta koura, kiivasti he vielä kerran. Siivet välkkyi valkeana, silmät selvänä tuleena. Saippon hauin kynsihinsä, veen koiran kourihinsa. Nosti suuren suomu hauin, veen venkaalan veälti. Alta aaltojen syvien, päälle selvien vesien. Niin pon kokko rauta koura, kerrallansa kolmannella. Toki saapi tuonen hauin, liikkuvan kalan lihavan. Tuosta tuonelan joesta, maanaalan aalan tehestä. Ei vesi vedelle tullut,
hauin suuren suomuloista. Ilma ei ilmalle hajaisnut kokon suuren höyhenistä. Siitä kokko rauta koura kantoi suuren suomuhauin. Oksalle omena tammen, päähän lakkaa pään petäjän. Siinä maisteli makua, vilti halki hauin vatsan. Riipo eli rintapäätä, pään on varsin poikki pahkoi. Sanoi Seppo Ilmarinen, oi sinua kurja kokko. Mikä lienet lintujaasi, kuolle totuksiasi. Kun nyt maistelit makua, villit halki hauin vatsan. Kanssa riivoit rintapäätä, pään on varsin poikki pahkoit. Tuopon kokko rauta koura, siitä syöntyi lentämähän. Ylös ilmahan kohosi, pitkän pilven rannan päälle. Pilvet liikkui, taivot naukui, ilman kannet kallistiihe. Katkesi ukolta kaari, kultaa sarviset sakarat. Siitä Seppo Ilmarinen itse kantoi pään kaloa. Anopille antehiksi, sanan virkkoi noin nimesi. Tuos on piikuinen tuoli, hyvän Pohjolan tupaahan. Siitä tuon sanoiksi virkki, itse lausui ja pakisi. Jo nyt kynninkyisen pellon, vakoelin matmatoiset. Suistelin suet manalan, tuonen karhut kahlestuutin. Sain on suuren suomuhauin, liikkuvan kalan lihaavan. Tuosta tuonelan joesta, manalan alan tehestä. Joko nyt neiti annetaan, tyttö täältä työnnetään. Sanoi Pohjolan emäntä, pahoinpa sinä kilait. Kun sä päätää poikki pahkoit, laskit halki hauin vatsan. Vielä riivoit rintapäätä, kanssa maistelit makua. Silloin Seppo Ilmarinen itse tuon sanoiksi virkki. Ei saa lisviatta saada, paikoiltaan paremmiltaana. Saati tuon elan joesta, manalan alan tehestä. Joko on valmis valvattiini, valmis valvaateltavaani. Sanoi Pohjolan emäntä, itse lausui ja nimesi. Jo on valmis valvattiisi, valmis valvaateltavaasi. Annettavan alliseeni, sorsaseeni suorittava. Ilmariselle Sepolle, ikuiseksi istujaksi. Polviseksi puolisoksi, kainaloiseksi kanaksi. Olipa lapsi lattialla, lauloi lapsi lattialla. Jo tuli tuuville näille, liikaa lintu linnahamme. Lenti kokko koillisesta, halki taivaahan havukka. Siipi iski ilman äärtä, toinen lainetta lakaisi. Purstoo merta pyyhätteeli, päähyt taivoa tapasi. Katseleikse, käänteleikse, liiteleikse, lateleikse. Liiti miesten linnan päälle, nokalla kolisteleeli. Miesten linnaa rautakatto, ei siihen sisälle päässyt. Katseleikse, käänteleikse, liiteleikse, lateleikse. Liiti näisten linnan päälle, nokalla kolisteleeli. Näisten linna laski katto, ei siihen sisälle päässyt. Katseleikse, käänteleikse, liiteleikse, lateleikse. Liiti näisten linnan päälle, nokalla kolisteleeli. Näisten linna liina katto, jo siihen sisälle pääsi. Liiti linnan patsahalle, siitä laski helaelle.
liikahutti linnan lauan, istui linnan ikkunalle. Seinälle selinä sulka, sata sulkaa salvoimelle. Katselee viikassa päitä, tukkaa päitä tunnusteli. Neiti parvesta parasta, kassaa päistä kauniinta. Heleintä helmipäistä, kukkaa päistä kuuluisinta. Siitä kokko kouraiseli, havulinta haivertaali. Iski parvesta parahan, sorsaa joukosta somimman. Heleimmän, hempeimmän, verevimmän, valkeimman. Senpä iski ilman lintu, kynsi pitkää piirrällytti. Kuuli pystypään piolta, sekä varrelta valittu. Sulkaa siltahan sulavin, hienukaisin höyheniltä. Siitä Pohjolan nemäntä, sanan virkkoinoin nimesi. Mistä tiesit teltamoinen, kuulit kultainen omena. Tämän neien kasvavaksi, tuukan liina liikkuvaksi. Huohtiiko hopea neien kullat sinne kuului. Sinne paistoi meidän päivät, meidän kuuhuet kuumotti. Lausui lapsi lattialta, vastaa kasvaava karehti. Siitä tiesi teltamoinen, onnen myyrä tien osasi. Neien kuuluhun kotiihin, kauniihisen kartanoon. Hyvä oli isosta huuto, laivan suuren laskennalta. Emostasi tai parempi, leivän paksun paistannalta. Vehnää leivän leivonnalta, vieraahan raavitsennalta. Siitä tiesi teltamoinen, äkki joutoinen nälyysi. Neien nuoren nousneheksi, impyen nylenneheksi. Kun kävi pihatse kerran, astui aittojen alatse. Varsin aamulla varahin, aivan aikaa huomenessa. Noki nousi nuoraisesti, saavu paksusti pakeni. Neien kuulusta koista, kasvaavaisen kartanosta. Neiti oli itse jauhaamassa, kiiven puussa kikkumassa. Kiiven puu kääkeenä kukkui, laklaana kiiven lapatta. Kiiven siili sirkkuseena, kiivi helmeenä heläsi. Kävi siitä toisen kerran, astui pellon pientä retse. Neiti oli maramaalla, keikkui keltaa kankahilla. Paineli punapatoja, keitti keltaa kattiloita. Kävi kerran kolmannenki, neien nakkunan alaitse. Kuuli neito sen kutovan, pirtaa käsää piukkoavan. Sukkulainen suikahteeli, kuin kärppää kiiven kolossa. Pirkaeli pirran piijit, kuin on tikkaa puun kylessä. Kääri lautaa käännähteeli, kuin orava oksaa puussa. Siitä Pohjolan nemäntä, sanan virkkoinoin nimesi. Putti putti neitoseeni, enkö jo sanonut aina. Elä kuusissa kukaahu, elä laula laksoloissa. Näytä kaulan kaarevuutta, käsi varren valkeuutta. Ripeyttää rinnan nuoren, muun on muodon muhkeutta. Kaiken syystä syöttelin, keikuutin tämän kesosen. Joppon kerkeän keväimen, jopa toisen toukoajan. Laatioimme piilopirtti, pienet piiloikkunaiset. Neien kangasta kutoa,
neljin niisin niukutella. Ettei kuule Suomen sulhot maan kosijat, lausui lapsi lattialta. Kaksi viikkoinen kajahui, helppo on salata. Sora jouhi suojaella, pahamitonen salata. Hiivus pitkää piilotella, laatisit kivisen linnan. Keskelle meren seläistä, siellä piikoja piellä, kanojasi kasvatella. Ei pompiile piat siellä, ei päinpyyet yleene, ettei pääse suuret sulhot maan kosijat. Miehet pystyisin kypärin, hevoset teräs kapein, itse vanha Väinämöinen. Alla päin pahoilla mielin, kotiihinsa kulkiessa, sanan virkkoinoin nimesi. Voi minua mies kuuluista, kun en tuota tunteen unna. Naijan nuorella iällä, etsiä elon ajalla. Kaikkiansa se katuvi, joka nuorta naimistansa, lasna lapsen saamistansa. Pienenä perehtimistä, siinä kielti Väinämöinen, epäsi suvantolainen, vanhan nuorta noutamasta, kaunista käkeämästä, kielti uimasta uhalla, veikan vettä soutamasta, kilvoin neittää kosjomasta, toisen nuoren mankeralla. Kilvoin neittää kosjomasta toisen nuoremman kerralla.